Tadam! Rahapodin jakso 322 ja taas tänään vuorossa vaalipodi. Kyllä, nyt me ollaan oikein sellainen loppuspurtti otetaan tässä ja tänään ollaan saatu vieraaksi Petteri Orpo kokoomuksesta. Tervetuloa. Kiitos, kiva olla täällä. Sä oot nyt päässyt itse asiassa VIP-klubiin myöskin sinä. Se tarkoittaa sitä, kun on toistamiseen Rahapodissa. Silloin 4 vuotta sitten, kun edelliset vaalit kaarsit isolla ministeriautolla tuohon toimiston eteen ja nousit sieltä takapenkiltä tänne. Ja se oli jakso 155 silloin. Ja silloin me grillattiin sua joka puolelta kovasti. Ja nyt olisi idea tehdä vähän samanlainen tämmöinen läpiluotaus, että mihin kokoomus on nyt matkalla? Okei, tämä sopii oikein hyvin. Tällä kertaa mä en tullut semmoisella valtioneuvoston isolla autolla, vaan tuli semmoisella tilataksilla yksikseni tuohon paikalle. Mutta mä oon luontunut tähän oppositioelämäänkin ihan hyvin. Joo, siis viimeksi kun sä tulit, siis sulla on sellainen niin kuin 50 hengen entourage, niin kuin, joka niin kuin, siellä tuli niin kuin jotkut miehet edeltä ja sitten jäljessä ja näin. Siis, eikö sulla ollut joku niin kuin, ainakin 15 henkivartijaa siihen vaiheessa? No ei niitä ehkä ihan niin paljon ollut, mutta oli kuitenkin, kaikki oli varmistettu koko ajan ja se muutos itse asiassa oli aika huikea. Silloin kun 4 vuotta sitten presidentti myönsi ensin Sipilän hallitukselle eron ja sitten uudet käveli ovesta sisään presidentin tapaamiseen, niin meille avattiin siitä se presidentinlinnan ovi ja ne kaikki autot ja turvat ja kaikki jäi. Sitten seisot siinä kadulla, mutta ei se maailma siihen loppunut todellakaan. Mutta se oli vähän niin kuin se, että okei, milloin pora tulee. Joo, mutta nyt kun mennään vaaleja kohti, niin ja kun keskustelukin on aika kiihkeä välillä ja vaalit jakaa ihmisiä, niin kyllä meilläkin pikkusen pitää olla niin kuin turva-asioita mietitty, kun täällä niin kuin kierretään eri puolilla. Mutta tämä nyt ei ollut kaikkein tämmöinen turvattomia paikka. Ei. Mutta hei, jos otetaan vähän niin kuin alusta, tehdään mennään samalla shabloonalla kaikkien muidenkin kohdalla, niin kaikki tuntee sinut, sä tuut Varsinais-Suomen vaalipiiristä. Kyllä. Ja näin, ja saat lyhyesti kertoa sun taustan, mutta sun oma tausta ja sitten se, että mikä on tämä niinku kokoomuksen ydin ja mistä se tulee ja mihin se aikoo mennä. Ja nyt puhutaan siis siitä niinku puolueena. Joo. No itsestäni ensin, niin mä oon siis syntynyt ihan Satakunnan maaseudulla Köyliön Vuorenmaan kylässä ja sieltä lähdin sitten armeijan kautta Turun yliopistoon opiskelemaan taloustiedettä, josta sitten valmistuinkin. Tein muuten gradun, joka ei sinänsä ole mikään suuri tieteellinen opus, niin julkisen palvelutuotannon järjestämisestä ja se on itse asiassa edelleenkin hyvin ajankohtainen aihe. Mutta sieltä valmistuin. Siihen samaan aikaan mä lähdin mukaan sitten opiskelijajärjestötyöhön. Mä oon ollut Turun yliopiston ylioppilaskunnan pääsihteeri ja Syllin pääsihteeri ja sieltä alkoi sitten tämä todellinen kiinnostus politiikkaan näiden kautta ja Turun kaupunginvaltuustoon 90-luvun puolivälissä ja siitä lähtien mä oon istunut siellä. Sitten mä olin puoluehommissa ja sitten niin sanotuissa normaaleissa töissä ennen eduskuntaan pääsyä. Mä olin 2 vuotta Turun aikuiskoulutuskeskuksen yrityspalveluyksikön vetäjä. Mutta siitä mut valittiin 2007 eduskuntaan ja nyt 4 kautta takana on ollut kunnia saada olla vuosi maatalousministerinä, vaikea vuosi, maahanmuuttokriisivuosi sisäministerinä ja sitten 3 vuotta valtiovarainministerinä. Ja nyt on painettu oppositiossa hommia 4 vuotta ja nyt kokoomus on täysin valmis sekä vaaleihin, mutta ennen kaikkea muuttamaan Suomen suuntaa. Ja se on se, mikä on niin kuin kokoomuksessa nyt oleellista. Meillä on selkeät ohjelmat, selkeä näkemys. Me ollaan vaihtoehto vasemmistohallituksen velkapolitiikalle, verojen korotuspolitiikalle ja sitä me halutaan ja tullaan kertomaan seuraavat päivät ja viikot suomalaisille ja sitten jos kannatus ja luottamus riittää, niin sitten lähdetään rakentamaan hallitusohjelmaa. Me ollaan kaikilta muiltakin kysytty, että tästä niin kuin vasemmisto-oikeasta, konservatiivi, liberaali akselilta, niin kuka on se teidän äärilaita sieltä? Kuka on se pahin vastustaja sieltä toiselta äärilaidalta? Pystytkö nimeä semmoista? Kyllä tämä jännite on selkeästi kokoomuksen ja pääministeripuolueen SDP välillä. SDP on johtanut tätä maata 4 vuotta, he on johtanut tätä politiikkaa ja he vastaa siitä, että missä tilassa Suomi on, mikä on maan tila ja sitä me haastamme. Ja me nähdään nyt, että kun meillä on ollut aidosti
vasemmistolainen hallitus ja kepu kuittaamassa. Mutta vasemmistolainen hallitus, niin se näkyy päätökseltä, että ne tekee ideologisia päätöksiä. Ja minun silmissä niin ne vie Suomea huonompaan suuntaan. Vähemmän markkinataloutta, vähemmän yksilön luottamista, vähemmän tai enemmän julkista sektoria, enemmän holhoamista, enemmän normitusta. Siinä se isot erot alkaa Mutta eikö tulla. niillä ole faktat kuitenkin pohjalla? Että niinhän ne sanoi silloin, kun ne tuli valtaan, että ne vetää niin sanotusti tutkitun datan. Ja tämähän tässä onkin itse asiassa vähän jopa surullista, kun siellä on puolueita, jotka on erityisesti puhuneet tutkitusta tiedosta, faktasta ja parhaasta tiedosta, mutta he käyttää niitä hyvin valikoivasti. Silloin kun se fakta tukee heidän ideologista lähestymistään, niin silloin ne on hyviä faktoja. Tai jos se fakta tukee heidän aikaansaannoksia, niin niitä käytetään. Onko se vähän sama kuin korvapuustistakin ottaisi vaan ne rusinat siitä, eikä jättäisi se puusti kokonaan syömättä? Korvapuustithan ei ole rusinoita. Mä jään samaa miettimään, mutta se on rusinapullasta. Mutta otetaan nyt esimerkiksi vaikkapa valtioneuvoston oma talouspolitiikan arviointineuvosto, joka on traditio. Valtioneuvosto itse nimeää parhaista maan asiantuntijoista. Neuvosto, joka arvioi hallituksen talouspolitiikkaa, niin he ei ole välittänyt siitä mitään. Kerta toisensa jälkeen niin he on hiljaa pistänyt se sivuun, koska arviointineuvosto, jossa on professoritason ihmisiä, huippuekonomisteja, on ollut eri mieltä heidän talouspolitiikastaan, niin sitten se on vaiettu kuoliaaksi. Siis kyllähän siellä vissiin vähän on vuotanut, kun siellä on, vai oliko se joku toinen tyyppi, mutta siis onhan sieltä tullut aika kovaa kritiikkiä, että oikeasti, että nyt näiden korkomenot on viimeisen 2 kuukauden aikana noussut. Mutta katso, ei haukku haavaa tee. Niin. Et se on vaan niinku räksytystä ja sitten kestää hetken ja sitten voidaan jatkaa samalla linjalla. Mutta millaiset 4 vuotta nyt on ollut kuunnella siellä oppositiossa vaikka näitä velkabudjetteja, lisäbudjetteja ja olla kuitenkin painamassa niitä nappeja aamusta iltaan siellä. Onko verenpaine ollut sitten tapissa? On ollut kyllä monta kertaa ja siinä on varmasti taustalla vielä niin kuin se henkilökohtainenkin tausta, että kun oli 4 vuotta Sipilän hallituksessa, mä olin kokoomuksen talousneuvottelijaryhmän vetäjä silloin 15 hallitusneuvotteluissa ja sitten 3 vuotta valtiovarainministerinä. Ja kun me mielestäni tehtiin hyvää työtä, laitettiin Suomea kuntoon. Paljon enemmänkin oltaisiin haluttu tehdä, mutta me päästiin aika pitkälle. Me vietiin läpi julkisen talouden säästöohjelma, 4 miljardia lähes. Me tehtiin 80 isompaa ja pienempää uudistusta, jolla työllisyyttä ja kasvua parannettiin. Yrityksiin Suomeen syntyi 140 000 työpaikkaa. Me saatiin julkinen talous lähes tasapainoa, velkaantumista saatiin painettua sinne nollaan kohti. Se on totta. Eli siis kaikki tämä, kun oli siinä taustalla ja kuinka paljon se vaati työtä, niin sitten katsoo, kun tullaan niin kuin rahaa on meiningillä, flappitaululle rahaa on, että nyt loppu tämä talouskuri ja jäljet näkyy, niin onhan se harmittanut, koska minä en kritisoi hallitusta kritisoimisen ilosta, vaan siksi, että minä olen eri mieltä heidän talouspolitiikan linjasta. Minusta tämä velkaantuminen on vaarallista ja se, että uudistukset, reformit jätetään tekemättä, niin se syö meidän tulevaa hyvinvointia ja se saa minut minun verenpaineen nousemaan, koska mä oon huolissani tulevaisuudesta. Mutta sitä varten on perustettu monta hyvinvointialuetta, minne sä voitte mennä hoitamaan sun verenpainetta tässä viimeisen 4 vuoden aikana. Eikö se ole lohdullinen tieto? ei mennä ehkä nyt siihen, mutta siis tässä niinku tavallaan korostuu ilmeisesti nyt se, että jos Ruotsissa on, siellä voi olla periaatteessa minkä värinen puolue tahansa puikoissa, niin siellä kuitenkin Kyllä. Ymmärretään niinku perusasioita. Kyllä. Ja mennään ja se kapula vaihtuu ja ne tietyt talouden ja yhteiskunnan kannalta niin kuin oikeat asiat, niin ne etenee. Et yksi aloittaa ja sitten toinen jatkaa ja 3 vie siitäkin vielä eteenpäin. Mutta jotenkin tuntuu, että Suomi on niin kuin, ainakin nykyhetkellä niin äärimmäisen polarisoitunut ja tavallaan niin kuin me kiusataan toisiamme. Että niin kuin, että yrityksiä kiusataan byrokratialla ja vasemmistohallitus nyt totta kai niin kuin tällaisen oikeistolaisen silmin niin kiusaa niin kuin taloutta, mutta jotenkin niin kuin tuntuu, että eihän nämä niin kuin taloustiedekään ole niin erillään. No joo, nyt mä tajun sen, kun mä sanon sen ääneen, onhan niitä on kommunisteja, niitä on tai siis markkinaehtoisia. Ja kyllä me nähdään nyt tällä hetkellä, että kun puikoissa on vasemmistopuolueita,
niin se ajattelutapa on erilainen päätös päätökseltä, niin ne menee sen vasemman laidan kautta. Ja ne on erilaisia päätöksiä, jos maassa olisi oikeistolaisemmin ajatteleva hallitus, että se värillä on väliä. Ja mä toivon, että ihmiset näkee sen. Ja näissä vaaleissa on kyse siitä, että jatketaanko me tätä vasemmistolaista talouspolitiikan, yhteiskunnan kehittämisen linjaa vai palataanko takaisin järkevämmälle linjalle. Miten se voi nyt olla niin, että lähdetään siitä, että jos annetaan rahaa nyt lainaksi niin kuin kaikille, niin jengillä on hyvä olla? Koska kyllähän niin kuin tyhmemminkin ymmärtää, että se niin kuin polku tulee tiensä päähän jossain vaiheessa. Joo, niin pitäisi ymmärtää, ja tämä niin kuin helikopterirahan tiputtaminen yhteiskuntaan, niin se ei ratkaise yhtään meidän ongelmaa. Se voi hetken lämmittää, mutta ihmiset ymmärtää kyllä sen, että se ei ole se todellinen ratkaisu. Se, miten minä tämän näen, on se, että maan pitää pystyä vaurastumaan. Kyllä, meillä pitää olla tuloerojakin, koska meillä pitää olla kannustava yhteiskunta, että täällä voi menestyä, pärjätä, vaurastua, koska vain sellainen maa, joka menee eteenpäin, joka vaurastuu, niin se pystyy pitämään huolen niistä heikommistaan. Silloin kun sen yhteiskunnan asiat on kunnossa, julkinen talous on kunnossa, talous kasvaa, syntyy lisäarvoa, niin silloin meillä on varaa pitää yllä tätä hyvinvointiyhteiskuntaa. Ja tässä on suurin ero vasemmistopuolueiden tai lähes kaikkien puolueiden ja kokoomuksen välillä, koska he korostaa ensisijaisesti tätä että lähdetään niin kuin liikkeelle siitä, että tasapäistetään ja tasataan tuloja, joka sitten taas syö sen talouskasvun, josta se raha siihen pitäisi tulla, siihen heikompien tukemiseen hyvinvointiyhteiskuntaan. Ja viime kädessä minusta tämä vasemmistolainen tapa ajatella johtaa hyvinvointiyhteiskunnan kurjistumiseen. Eikö tästä nyt ole maailman sivut täynnä? Niin, minustakin, mutta tästähän nyt on koko ajan kyse. Eilinen kyselytunti, mä kuuntelin pääministerin ja valtiovarainministerin jatkuvaa vakuuttelua siitä, että kaikki on hyvin. Ja no, ei ne ole. Pompataan tähän kohti. Eli mikä on teidän nyt analyysi Suomi-neidon, hänen taloutensa nykytilasta? Että mikä on se niin kuin tila, mistä tämä uusi hallitus tulee starttaamaan työnsä? Onko nyt kriisi päällä vai onko nyt semmoinen, että edellytykset on heikentynyt? Että miten syvällä me ollaan tällä hetkellä? No eihän tässä niin kuin mikään niin kuin akuutti saman tien päälle kaatuva kriisi ole, vaan meillä on koko ajan syvenevät ongelmat. Eli trendi on alaspäin. Ja se on tällä hetkellä se, kun me ollaan menty semmoisella, siis oikeasti Sipilän hallituksen aikana asioita laitettiin kuntoon, mutta sitten palattiin siihen taantumisen trendiin. Mutta nyt se vauhti kiihtyy ja kun korkotasot nousee, valtiolainojen korkokulut 2,6 miljardia tänä vuonna ja mikäli osaan oikein laskea, niin tällä menolla, tällä politiikalla vuosikymmenen lopussa noin 7-8 miljardia ne korkokulut. Ja se jokainen ymmärtää, että meillä ei ole niin millään varaa siihen. Niin siis tämä vauhti kiihtyy tällä hetkellä alaspäin. Ja se, mikä on oleellista, on se, että seuraavissa hallitusneuvotteluissa ratkaistaan 4 vuodeksi se, että mitä sille tehdään. Kun mä haluan sen kulmakertoimen ylöspäin niin, että me lähdetään sieltä montun pohjalta ylöspäin ja se, mikä on se Suomi-neidon tilassa se iso ongelma, on se, että kun mä katson hallituksen tekemään julkisen talouden suunnitelmaa, eli ennustetta siitä, miten julkinen talous kehittyy, niin kaikkina suunnittelujakson vuosina, eli seuraavat 4 vuotta tästä eteenpäin, niin ne on vähintään 10 miljardia alijäämäisiä. Eli meillä on 10 miljardin rakenteellinen alijäämä, meillä on ikääntyvä väestö, meillä on pulaa työvoimasta, meillä on kasvavat sote-kulut, nousevat korot, niin tämä on sellainen niin kuin tienhaara nyt, että jos ei seuraavassa hallitusohjelmassa tehdä määrätietoisia korjausliikkeitä, niin sen jälkeen me voidaan hyvästellä meidän nykymuotoinen hyvinvointiyhteiskunta viimeistään ensi vuosikymmenellä. No sitä varten, niin kuin kaikilla puolueilla, kokoomuksella on nyt tämmöinen vaaliohjelma ja siinä on tämmöisiä kärkihankkeita. Niin pitäisikö nyt kerrata, että nyt jos tämä on se niin kuin lähtötilanne, että millaisen valtiontalouden aloittava hallitus ottaa vastatakseen, niin mitä te panostatte? Sulla on varmaan semmoinen 2-3 kärkihanketta, mitkä ainakin pitää ensimmäisen 4 vuoden aikana saada maaliin. Sitten on niin kuin pidempi perspektiivi, millä tavalla tämmöisiä isompia trendejä käännetään, mutta oikeasti se on se niin kuin merkittäviä muutoksia. Niin mitä sä pystyt luetella? Ja siellä on varmaan nyt panostuksia ja leikkauksia, koska lähtötilanne oli tämä erittäin synkkä.
ensin ihan sieltä isosta lähtötilanteesta meidän pitää tehdä kahta asiaa kerralla. Meidän pitää jarruttaa ja kaasuttaa. Eli meidän pitää jarruttaa julkisten menojen kasvua, meidän pitää säästää julkisia menoja, meidän pitää kyllä leikatakin julkisia menoja ja ennen kaikkea meidän pitää tehdä reformeja, jolla me lisätään julkisen talouden tuottavuutta. Eli se julkisen talouden velkaantuminen ja se luisu, niin se pitää saada pysähtymään julkisen talouden kasvu. Mutta samaan aikaan meidän pitää painaa kaasua. Eli meidän pitää saada meidän talous kestävään kasvuun ja se, että se kasvu olisi koko ajan sitä ennustettua nopeampaa. Meillä on siihen keinot ja mielelläni niitä esittelen verrattuna esimerkiksi sosiaalidemokraatteihin, jotka ilmoittaa, että tämä koko homma hoituu 2% talouskasvulla ilman ainuttakaan esitystä, mistä se tulee. Mutta eikö kokoomuksella ole vähän sama, että niin kuin lähtökohtaisesti toivotaan 80% työllisyysastetta ja talouskasvua. Niin 2% talouskasvu, se on sellainen luonnonvakio, minkä kaikki poliitikot sanoo, niin millä siihen nyt päästäisiin ylipäätänsä? No nyt päästään niin kuin sitten ytimeen. The floor is yours. Kiitos. Me mennään tuolla, käydään kahvilla. Tulkaa puolen tunnin päästä takaisin. No joo. Me ollaan esitetty koko tämä oppositioaika, niin me ollaan tehty vaihtoehtobudjetteja ja me ollaan esitetty siellä reformeja, joilla saadaan työllisyyttä kasvuun ja investointeja kasvuun. Työllisyysreformeista, jos aloittaisi, se millä me saadaan lisää työtä ja työn sekä kysyntää että tarjontaa, niin se nostaa esille työmarkkinat, jossa me halutaan lisätä paikallista sopimista. Se on aivan selvää, että se on tällä hetkellä suuntaan oikea, mutta me haluttaisiin se, että jokainen yritys, myöskin listaamattomat pk-yritykset, mikroyritykset, pystyisi enemmän paikallisesti sopimaan. Olen varma siitä, että se lisää talouden kasvua, se lisää työllisyyttä, se lisää investointeja. Tästä on hyvin yhteinen näkemys. Onko se realismi seuraavan 4 vuoden aikana? Niin kuin mä sanoin, niin nythän meillä on trendi, jossa työmarkkinoilla paikallinen sopiminen lisääntyy koko ajan. Se on liittynyt siihen, että tupoja ei enää tehdä, mennään alakohtaisiin enemmän ja tuodaan tesseihinkin enemmän joustoja. Mutta että tänne PK-sektoriin listaamattomiin yrityksiin saadaan se paikallinen sopiminen, niin minusta se pitää pystyä saamaan aikaiseksi. Se jäi Sipilän hallituksessa harmittavaisen vähästä kiinni. Tämän hallituksen aikana ei ole tapahtunut mitään. Mutta tämä työmarkkinat, joustot siellä, paikallinen sopiminen, lähdetään siitä liikkeelle. Toinen kysymys on edelleen tämän työvoiman saannista. Niin siinä on 2 keskeistä elementtiä. Saada suomalaiset työttömät työnhakijat töihin. Avoimet työpaikat, joita on tällä hetkellä 100 000 ilmoitettua. Mä väitän, että niitä on enemmänkin. Niin saadaan nämä työpaikat ja työttömät ihmiset kohtaamaan. Meillä on 210 000 työtöntä työnhakijaa plus erilaisissa toimenpiteissä 100 000 ihmistä. Eli jos me tehdään uudistuksia sosiaaliturvaan, tehdään siitä työhön, että se kannustaa työn vastaanottamiseen, kevennetään ansiotuloverotusta samaan aikaan, joka edelleen lisää työkannusteita. Me halutaan porrastaa ja lyhentää ansiosidonnainen työttömyysturva, koska sillä on iso tutkittu vaikutus työn vastaanottamisen halukkuuteen. Niin tämän tyyppisillä ratkaisuilla me halutaan saada ihmiset kannustettua töihin, koska meillä on ikään kuin matalalla roikkuva hedelmä talouskasvussa minusta, koska meillä yritykset sanoo, että me haluttaisiin palkata, koska olisi tilauksia, haluttaisiin investoida, mutta se on esteenä tällä hetkellä ja kun meillä kerran on työvoimaa. No toinen reformi työvoiman puolella on tämä työperäisen maahanmuuton, tai mieluummin puhun kansainvälisestä rekrytoinnista. Se kuvaa paljon enemmän, mistä siinä on kyse, että meidän kilpailla kansainvälisillä työmarkkinoilla työvoimasta, niin meidän pitää saada moninkertainen määrä työperäistä maahanmuuttoa Suomeen. Se vaatii normien purkua, tarveharkinnasta luopumista ja koko asian kääntämisen päälailleen niin, että luotetaan yrityksiin, annetaan heidän palkata ja tuoda ihmisiä Suomeen ja tämä on oleellinen kysymys. Eli viranomainen ei tule väliin, jos yritys haluaa palkata jonkun ulkomailta? Juurikin näin. Luotetaan yrityksiin. Meillä on sen jälkeen valvonta siitä, että Suomessa pitää noudattaa työlainsäädäntöä, työehtosopimuksia, ihmisiä pitää kohdella hyvin. Yritykset haluaa pitää huolta työntekijöistään ja vielä nyt kun niistä on pulakin, niin luotetaan yrityksiä, annetaan heidän tuoda. Sinne syntyisi varmaan aika nopeasti myöskin markkina, joka auttaisi yrityksiä löytämään työntekijöitä. Kaikille yrityksille vaan suuremmille? Kaikille. Me ollaan puhuttu tällaisesta sertifikaatista, eli jos olet yritys, joka olet hoitanut hommasi hyvin, niin sulla on sertifikaatti palkata, rekrytoida ihmisiä ulkomailta. Ja sitten jos et sä hoida hommia oikein, koska Suomessa on kontrolli ja valvonta,
Sitä voidaan vaikka lisätä, jos se siitä kiinni on. Ja vaikka mä yleensä sitä nyt halua niin kauheasti lisätä, mutta tässä tapauksessa, jos se on siitä kiinni, lisätään. Jos joku ei hommia, niin otetaan se oikeus pois. Niin tässähän on Ruotsissa tai niin kuin taustaksi niin sellainen tilanne, että on ollut niin kuin erinäisiä yrityksiä, jotka on lähtenyt niin kuin tekemään bisnestä ja niin kuin, rekrytoi väkeä niin kuin omiin ikään kuin töihin, mutta ne on niin kuin lähinnä niin kuin ihmiskauppaa, että ne firmat on olemassa jonkun aikaa ja sitten ne loppuu olemasta ja työntekijät päätyy niin kuin yhteiskunnan kannettavaksi, mutta sen takia tämä siis sertifikaatti, että niin kuin tavallaan että ne on kuitenkin niin kuin ihan oikeita yrityksiä, että ei ole tällaista. Pitää olla ja tämä on oleellinen kysymys ja tämä on hyvä, että mä saan tämän tässä sanoa. Me halutaan ehdottomasti avata ja lisätä tämä työperäistä maahanmuuttoa niin, että järjestelmää ei käytetä hyväksi. Meillä on kokoomuksella yksi iso periaate ja sellainen iso arvo ja se on työnteko. Me hyvin voimakkaasti lähdetään siitä, että Suomen hyvinvointi perustuu työntekoon ja me lähdetään siitä ajatuksesta, että Suomessa asuva työikäinen ja työkykyinen ihminen käy töissä. Ja nämä meidän uudistuksetkin tähtää tähän ajatukseen. Ja tämä koskee sekä muualla syntynyttä että Suomessa syntynyttä ihmistä, että Suomessa työikäinen työkykyinen on töissä. Ja siksi me halutaan tehdä sosiaaliturvasta kannustava niin, että se työn vastaanottaminen on parempi vaihtoehto. Ja todella paljon niin kuin meidän reformit tiivistyy tähän ajatukseen. Mutta jos mä saan jatkaa sitä kasvusta. Me halutaan nyt kaikki tämmöiset kasvun siemenet nyt saada selville, koska muuten se on vaan löysä sana ilman substanssia. Mä meinasin just sanoa, että tämä nyt on sitä työmarkkinajuttua, että sitä voi vähän ruuvata sinne, tänne ja tonne, että löytyy porukkaa, joka on siis tärkeää, koska jos ei löydy porukkaa, niin ei tule investointeja. Mutta niin sitten mä sanoisin, että nämä ei ole ihan pikkuasioita. Tämä paikallinen sopiminen ulotettuna koko yrityskenttään massiivisen kokonainen asia. Ansiosidonnaisen työttömyysturvan uudistaminen. Siihen uudistamiseen muutteen liittyy se, että me halutaan ulottaa se kaikille. Eli tehdä siitä universaali myöskin niille pienipalkkaisille pätkätyöläisille. Tätähän vasemmisto ilmeisesti Hakaniemen kainalosta vastustaa. Miksi? Sanna Marin taisi sanoa sen yhdessä paneelissa, että tässä tavoitellaan AY-liikkeen järjestäytymisasteen murtamista. Eihän se voi olla tällaiselle oikeudenmukaisuusuudistukselle este. Se on me halutaan uudistaa se, mutta mä jatkan listaa. Siis nämä on todella kovia uudistuksia. Samoin se, että ne muut uudistukset sosiaaliturvaan, jolla me lisätään kannusteita ottaa työtä vastaan. Verotuksen keventäminen, ansiotuloverotuksen keventäminen, josta meitä nyt moititaan joka paikassa, mutta me nähdään, että on oikein verottaa työtä vähemmän ja enemmän pistää painopistettä edelleen kuluttamiseen, haittoihin, terveysveroihin, jotta se, mistä se hyvinvointi syntyy, eli työ, niin sitä verotettaisiin vähemmän. Nämä on tosi kovia uudistuksia itsessään, mutta sitten mä voisin sanoa, että mä ylpeänä esittelen sen, että kokoomus eilen julkaisi reilun kilpailun Suomi-ohjelman, johon kannattaa käydä tutustumassa. Meidän nettisivulta, eli kansanedustajat Sanni Grahn-Laasonen ja Sinuhe Wallinheimo yhdessä porukan kanssa valmisteli tämän asiakirjan, joka lähtee siitä, että me lisäämällä kilpailua, purkamalla normeja ja sääntelyä, purkamalla monopoleja ja ottamalla huomioon kaikessa niin kuin kilpailullisuus, vastuullisen markkinatalouden hengessä, niin tämä yhteiskunta ja talous voi olla paljon enemmän. Me esitetään uudistuksia alkoholipolitiikkaan, eli viinit ruokakauppoihin me halutaan uudistaa, purkaa Veikkauksen monopolin, siirtyy lisenssimalliin, me halutaan avata henkilöliikenne raiteilla kilpailulle, me halutaan viedä postimarkkinoille, keventää apteekkien sääntelyä. Siis se on tosi hieno paperi. Onnistuuko nämä kaikki 4 vuodessa? Se onnistuu sillä, että ihmiset äänestää kokoomusta ja me saadaan mahdollisimman vahva valtakirja. Mitä vahvempi valtakirja on, niin sitä vahvemmin ja paremmin me saadaan näitä meidän tavoitteita vietyä läpi. Mutta tässä niin kun puhutaan markkinataloudesta ja kilpailusta, niin nyt kun kuitenkin Suomessa on paljon väkeä, jotka on niin keskeltä vasemmalla, niin se saattaa heille kuulostaa niin tällaiselta niin hurjalta, että onko niin eläminen yhtä kilpailua, että onko tähän ei ole yhtään mukavaa, että maailmassa on muutakin asioita, niin miksi tämä niin kilpailu on niin tärkeä? Kilpailusanana on varmaan vähän pelottava, mutta kysehän on siis
niin kuin terveestä markkinatalouden toiminnasta. Ja markkinoita pitää sen verran säännellä, että se on sitä vastuullista. Mutta se, että mitä enemmän me annetaan markkinan toimia, niin se on hyväksi kaikille. Se on hyväksi kuluttajalle, se tuo yleensä enemmän valinnanmahdollisuuksia, se tuo parempaa laatua. Se on hyväksi veronmaksajalle, koska terve kilpailu pistää tekemään asioita tehokkaammin, paremmin, eli säästetään veronmaksajien varoja. Kaikki hyötyy toimivasta markkinataloudesta. Meillä on tästä esimerkkejä vaikka kuinka paljon, eli tässäkin on sen toisen vastakohdan hallitus. Vasemmistohallitus on suosinut julkista palvelutuotantoa kaikkialla, missä se on mahdollista. Se ei ole veronmaksajien etu, eikä se ole kuluttajien etu. Mutta tässä esimerkiksi nyt, jos ihan konkreettisia, minä viinin lipittäjänä, saanko minä sen oman viinini halvemmalla, jos ne viedään ruokakauppoihin? Saanko minä ne jotkut rohtoni, lääkkeeni halvemmalla? Onko se minun konkreettinen hyöty siitä, että nämä monopolit lopetetaan? Minkä takia näin tehdään sitten? Et mikä on konkreettista äänestäjälle, että ymmärtää sen, että miksi näin tehdään? Koska nyt jokuhan saattaa miettiä, että okei, no vähän harvassa, mutta siellä on asiantuntevaa palvelua ja se toimii sinänsä ihan ok. Kyllä se on ennen kaikkea siitä, että lisätään niitä mahdollisuuksia ihmisille, että kun käyt ruokakaupassa ostamassa viikonlopun ruuat, niin voit sen ostaa se viinipullo siitä samalla. Alko on muuten ihan loistava vaikka, mutta se ei estä Alkoa toimimasta, vaikka siihen tuotaisiin kilpailua rinnalle. Siellä yleensä kilpailu voi laskea hintoja. Markkinat määrää sen, että jos Suomeen saa vapaammin tuoda ja myydä esimerkiksi viinejä, niin se tuo siihen alalle silloin kilpailua eri tavalla ja silloin se parhaimmillaan johtaa myöskin hintojen laskuun. Toivottavasti lisää valikoimaa, mutta valinnan mahdollisuuksia siitä, että mistä ostat, niin se kuitenkin joka tapauksessa lisää. Sitä mä voin luvata, että kilpailu rahapeleissä toisi ollut enemmän voittoja. No Veikkauksesta me ollaan täällä Rahapodissa puhuttu monen otteeseen. Ehkä siihen ei tarvitse tänne enempää mennä, mutta mitä vielä apteekit sitten, että saanko minä lääkkeeni halvemmalla sieltä, jos tämmöinen apteekkitoiminta vapautetaan? Tämä apteekkitoiminnan vapauttaminen, niin se on niin kuin se suunta, mihin me sitä halutaan, mutta se täytyy tehdä tosi vastuullisesti ja harkiten, koska siinä täytyy huolehtia lääketurvallisuudesta ja lääkejakelusta ja Suomessa on varmaan maailman hienoimpia apteekkijärjestelmiä, että se palvelu säilyy ja että se apteekit myöskin, että se uudistus johda siihen, että esimerkiksi pienemmillä paikkakunnilla apteekit vähenee, mutta se, että apteekkien määräsääntelyä voi keventää, pitää harkitusti miettiä, että mitkä olisi sellaisia lääkkeitä, jotka voitaisiin vapauttaa tämmöiseksi niin kuin käsikauppatavaraksi. Mutta me halutaan viedä tätä liberaalimpaan, avoimempaan suuntaan, huolehtia samaan aikaan lääketurvallisuudesta ja jakelusta. Tämä on asia, missä täytyy tehdä töitä, eikä sitä haluttaisi julistaa heti liikaa. Tämä vähän niin kuin tuntuu siltä, että tässä niin kuin tehdään siis työmarkkinat sujuvammaksi, tehdään niin kuin, kannustetaan työn tekemiseen, että se on niin kuin ylipäätänsä kannattavaa, lisätään kilpailua, joka siis tässä niin kuin taustalla on tietenkin se, että ihmiskunta tietää, että kilpailu, no siis koko maailma on suunniteltu kilpailun varaan, Darwin sen jo keksi, survival of the fittest, se on taas vähän niin kuin tällainen ikävältä kalahtava sana, mutta siis pointti on se, että niin kuin kuitenkin rajallisia resursseja me niin kuin markkinataloudessa tai kilpailussa ohjataan sinne, missä niitä resursseja käytetään mahdollisimman tehokkaasti, eli saadaan aikaiseksi enemmän ja parempaa vähemmällä, joka siis tätä tuottavuuden kasvua ja oikeastaan niin kuin vihreä talouskasvu, mutta siis joka tapauksessa tuottavuuden kasvua. Meillä Rahapodissa on ollut sellainen niin kuin iso aihe, että millä me saadaan, siis meillä on niin kuin se huoli tästä, että kun 14 vuotta on BKT junnannut paikallaan, 14 vuotta on tuottavuuden kasvu junnannut paikallaan, siis 14 vuotta. Vaihtotase on mennyt syvenevästi negatiiviseksi viimeisen 14 vuoden aikana, eli se tarkoittaa sitä, että taloutemme on niin kuin kokonaisuutena vetänyt niin kuin velaksi. Valtio on vetänyt 14 vuotta velaksi ja tuntuu siltä, että niinku tämä meidän niinku talouden kone on niinku pysähtymäisillä. Rikki.
me ollaan puhuttu, niin kuin, että se, että nyt ei niin kuin tämä näpertely riitä, että, niin kuin, että nyt on niin kuin pakko saada tekemistä Suomeen, mutta sitten Suomessa, kun suomalaisilla yrityksillä, niin joillakin on ylikapasiteettia niin kuin se on ja näin, eli ei ole tarvetta investoida tuottavuuteen ja tällaiseen. Et mistä me saadaan niitä investointeja, niin mehän ollaan puhuttu täällä niin kuin 3 vuotta siitä, että lähdetään maailmalle. Maailmantalous on globaali talous. Lähdetään maailmalle. Kysytään jengiltä, että no mitä se vaatii, että te tuutte Suomeen. Ja sitten kun ne ensin nauraa sen 15 sekuntia, niin sitten kun se nauru laskeutuu, niin kysytään uudestaan, että eikö oikeasti, mitä se vaatii. Koska tämä logiikka on se, että maailmassa on yrityksiä, joilla on hirveä kasvutarve, ne on menestyviä, niillä on pöhinä päällä, ne on globaaleja yhtiöitä, näitähän pitäisi saada Suomeen, koska nämähän on niin kuin, näin. Ja jos me sitten saadaan se toivomuslista tuosta noin, ja sitten niin kuin sopimuksella sanotaan, että hei, jos me täytetään nämä teidän toiveet, niin tuleeko sitten miten iso investointi tänne? Että puhutaanko me 10 miljardista vai niin kuin vihreästä siirtymästä 30 miljardin tulosta tai investoinneista tai mitä, että näin. Niin silloin me tiedetään, mitä ne meidän toimenpiteet, joista suurin osa tulee olemaan näitä, mitkä sä jo mainitsit. Mutta joka tapauksessa me tiedetään, mitä se vaatii, niin sitten tulee niin kuin nämä yritykset ja tämä liiketoiminta, joka maailmalla rokkaa ihan täysillä, niin me saadaan ne Suomeen. Ja sitten kun ne tulee tänne, niin sitten ehkä lähtisi tämä homma käyntiin. Tätä oli hyvä kuunnella, kun mä tunnistan tuossa niin sitä samaa, mitä mä ajattelen näitä asioita, ja ensin tässä on monta tasoa oli tuossa. No tässä täytyy sanoa, että niin kun, mä oon sen verran lukenut kokoomukseen tätä ohjelmaa, että se oli kohta 1.1, niin siellä siis niin kuin se ensimmäinen bulletti jossain paperissa, niin siinä oli ulkomaisten investointien tuominen Suomeen. Niin mun oli nyt, mä odotin näin kauan, ja nyt Paasi lähti paasaamismoodiin, mutta nyt mä oon hiljaa. No niin, siis ensimmäinen asia, jonka mä haluan niin tuosta kaikesta niin sanoa, on se, että puhutaan myöskin niistä satsauksista, kun mehän joudutaan sopeuttamaan ja leikkaamaankin miljardeissa tulevan vaalikauden 2 aikana. Mutta se ei niin pelkästään leikkaamalta ei nouse, vaan meidän pitää saada se talouden kasvu aikaan, mistä on puhuttu. No se ei tule itsestään, niin kuin on puhuttu, niin me tarvitaan ne reformit, mutta sitten täytyy myöskin olla valmis, pitää löytyä niitä niin kuin satsauksia, eli tavallaan investointeja siihen kasvuun niistä julkisista varoista. Ja yksi, johon kokoomus ja minä ollaan sitouduttu, on tämä 4% tavoite tästä TKI-osuudesta, eli tutkimukseen, tuotekehitykseen ja innovaatioihin. Meidän on pakko huolehtia siitä yhdessä suomalaisten yritysten, yliopistojen, tutkijoiden kanssa, että Suomessa syntyy uusia innovaatioita ja että me pysytään maailman korkeimman osaamisen maana, koska sillä me saadaan tänne niitä ulkolaisia investointeja, ja sitten tullaan siihen, jos ihan lyhyesti, niin ensin tiedän, että maailmalla maat tekee paljon Suomea aggressiivisemmin ja määrätietoisemmin tätä markkinointia, että haetaan yrityksiä, niin kuin se kuvasit äsken. Esimerkiksi Kanada tekee tätä tosi voimakkaasti. Tiedän, että istutaan niin kuin yrityksistä, peilataan maailmalla, missä yritykset miettii sijoituspäätöksiä, investointipäätöksiä, ja sitten mennään siihen ja kysytään, miten me voidaan auttaa. Niin Suomella pitäisi olla meidän Business Finlandin kautta, elinkeinoelämän kautta enemmän tätä, mutta sitten näihin investointeihin, niin siis mä oon siis todella innostunut nyt tästä puhtaasta teknologiasta, vihreästä siirtymästä, koska se ei ole enää jotain niin kuin herroja, rouvia haaveita, vaan se on totta. Suomessa on tällä hetkellä putkessa yli 10 miljardin tuulivoimainvestoinnit. Meidän nämä jättimäiset teräsyhtiöt, Suomessa oleva SSAB, Outokumpu hakee tällä hetkellä ratkaisuja, millä ne lähivuosina tekisi hiilineutraalia terästä. Meillä on oikeasti investoinnit kuokkaa maassa vetytalouden ensimmäisistä investoinneista, jolla me saadaan tuulella tehtyä puhdasta vetyä jatkojalostettua teollisuuden energiatarpeisiin. Maailmalta tällä hetkellä tulee suuri kiinnostus Suomeen, ei pelkästään näihin energiainvestointeihin, vaan sen puhtaan energian vuoksi tuotannollisten investointien siirtämiseksi Suomeen, koska kuluttajat maailmalla haluaa puhtaita tuotteita. Ja tässä on meille niin suuri potentiaali. Elinkeinoelämän keskusliiton selvityksen mukaan, niin siellä nähdään 10 miljardien vientipotentiaali
Ja kun se on tuossa lähitulevaisuudessa se, niin kuin se pää, niin tämä on Suomelle nyt sellainen mahdollisuus, joka on konkreettinen, joka on liikkeellä. Ja seuraavan hallituksen pitää huolehtia, että tämä toteutuu, koska se tuo Suomeen investointeja, työtä ja me vielä pelastetaan maailmaa siinä samalla. Okay. Niin, tämä ei ole tätä niin kuin viherpipertämiskestävyyshumppaa, vaan siis kyse on siitä, että koska maailma on menossa siihen suuntaan, niin Suomella on kaikki edellytykset ottaa siitä se iso siivu. Se on niin kuin konkreettisia investointeja Suomeen. Mutta se 4% TKI:tä, Suomi on pieni maa, niin pitäisikö se kaikki lyödä munat samaan koriin? Just tuohon, vähän niin kuin riskilläkin tuohon, niin jos tämä on tämä vihreä teknologia, kasvuala, niin kaikki sinne. Koska nyt on ollut vähän se, että esimerkiksi VTTkin, niin se puhastelee 1 miljoonaa eri juttua ihan niin kuin pienellä liekillä. Pitäisikö Suomen tehdä niitä kärkisatsauksia? Vähän niin kuin Nokia nousi kerran, kun se oli niin kuin satsattu tämmöiseen telekommunikaatioon. Kaikki munat samaan koriin. Niin vähän samaan tyyliin. Mä vierastan vähän sitä, että itse asiassa aika paljonkin, että me tehtäisiin politiikassa näitä valintoja eri teknologioiden tai välillä. Mutta kyllä se on selvää, että nyt tämä vihreä siirtymä, puhtaat ratkaisut, niin se on yksi sellainen iso trenditeema, mikä imee siis yksityistä rahaa sekä maailmalta että Suomestakin, mutta silloin se tarvii siihen se julkisen rahan. Et mun mielestä se menee tuohon suuntaan, mutta meidän ei kannata kuitenkaan tehdä poisvalintoja, koska otetaan nyt sanoit sen Nokian, niin mulla on se käsitys, että tähän vihreään siirtymään tämä digitalisaatio, kaikki siihen liittyvä tiedonsiirto, niin se on alustataloudet. Ne on aivan oleellinen osa sitä, mutta kyllä meidän täytyy olla sen verran kuitenkin komppaan, että kyllä meidän täytyy olla rohkeutta sit silloin, kun me nähdään, että joku ala lähtee lentoon, niin sitten oikeasti satsata siihen. No. Ja meillä on se Sipilän vake, jonka pohjalta on tehty ilmastorahasto, niin meillä on myöskin... Mikä se vake on? Se, että vähän hymyilytti tässä, kun se ei näy tämmöisen podin välityksellä, niin siis Sipilällähän oli silloin aikanaan, että perustetaan tämä miljardien rahasto, millä julkisella rahalla boostataan sijoita, ja silloin perustettiin sitten tämä... Siirtämään niitä Nesteen osakkeita sinne valtionyhtiöön. Joo, no mutta niitä ei sillä kaudella, ensi kaudella siitä ei juuri käytetty yhtään mitään. Nyt tämän Rinteen ja Marinin hallituksen aikana sitten tehtiin ilmastorahasto, ja sieltä on tehty jotain sijoituksia, mutta se, että mä otin tämän siksi esimerkkinä, että kun me tiedetään, että jossain sitä valtion niin kuin siemenrahaa, sitä pääomaa tarvitaan, että TKI 4%, niin se lähtee siitä, että kun valtio laittaa euron, niin muualta tulee 3. Tämmöisen rahastojen kautta me pystytään sitä hoitamaan ilman, että meidän täytyy paisuttaa sitä budjettitaloutta, ja silloin me nähdään se investointina tulevaisuuteen ja uskotaan siihen, että se tuo takaisin valtiolle hyvää. Ja tämä on sitä kehyksien ulkopuolella olevaa toimintaa. Ei, kun tämä on tasetta töihin ajattelua, eli hyödynnetään valtion omistusta, jota on pitkälle 200 miljardia, niin miksi silloin, kun me nähdään, että se voisi tuottaa tulevaisuuden kannalta enemmän jossain muualla. En mä tiedä, miksi on perusteltua, että valtio omistaa niin paljon erilaisia pörssiyhtiöitä. Esimerkiksi tänä päivänä, kun se omistaa, niistä voidaan luopua, mutta sitä rahaa ei saa käyttää syömiseen, eli juokseviin menoihin, vaan se pitää investoida järkevästi tulevaisuuteen. Eli Solidiumin omistukset lihoiksi, mutta ne pitäisi investoida sitten tämmöisiin uusiin kärkihankkeihin. Onko se niin kuin lyhykäisyydessä? Tässä on selkeästi semmoinen möläytysriski, että jos sen ei nyt kuitenkaan... Jos sä nyt kuittaat sen tuosta noin, niin me saadaan niinku viralliksi tämäkin jakso. Mutta mä palaan vielä siihen tähän TKI-panostuksiin. Esimerkiksi vaikka nämä pienydinreaktorit. Koko maailma juoksaa nyt tällä hetkellä kasaan sitten, että kuka saa ensimmäiset prototyyppimallit ja sen jälkeen sitten sarjatuotanto alkaa siitä. Suomikin on mukana tässä ja meilläkin on käynyt Ville Tulkki kävi VTT:ltä ja hän siis ihan lyhyesti vaan taustotan tätä, että miettii sitä, siis ydinreaktoria veden lämmitykseen. Ja sitten ajattelee, että no mitä hemmettiä ydinreaktori niin kuin johonkin veden lämmitykseen, että eihän siinä ole mitään järkeä, että niin kuin kaukolämpöverkostoa saadaan niin kuin pienydinvoimalla niin kuin hoidettua. Mutta se on oikeasti briljantti siinä mielessä, että niin kuin sähköä kun tuotetaan ydinvoimalla, niin sehän on vedenkeitin, jossa höyrystetään sitä hommaa ja sitten siellä on iso potkuri ja sitten se potkurista syntyy sähköä. Mutta tässä niin kuin valuu niin kuin energia niin kuin Kankkulan kaivoon kirjaimellisesti. Niin VTT on kehittänyt tällaisen niin kuin maailman yksinkertaisimman ydinreaktorin, joka periaatteessa vaan
ui vedessä. Siis se on niinku, siinä ei tarvita niinku jäähdytysvettä tai mitään, se on vaan niinku altaassa. Ja tätä voi oikeastaan verrata tällaisen, niinku, mä en tiedä tiedättekö te, mutta se on pieni varaava takka kuin Porin Matti. Tämä on niinku ydinreaktoreiden Porin Matti. No. Tämä pitäisi nyt vaan saada niinku joka asutuskeskuksen liepeille 10 kappaletta tällaista. Tässä on meidän kokoomuksen työlistalla yksi asia taas ensi kaudelle, ja se on se, että me halutaan, että ydinenergialaki päivitetään pikatahtia, jotta se mahdollistaa pienydinvoiman rakentamisen ja modernin ydinvoiman rakentamisen, koska mä kysyin sitä TEMistä, työ- ja elinkeinoministeriöstä, että mikä tässä on ajatus, niin sanoin, että sitä ryhdytään uudistamaan ja tavoiteaikataulu on 28-29 valmis, niin pistäisi vähän vauhtia tähän. Okei, eli kuitenkin siis 28-29, jos siihen saisi vauhtia, niin se on sitten... Mun tavoite olisi se, että se ydinenergialaki pystyttäisiin päivittämään ensi kauden aikana, jotta se mahdollistaa. Ja minusta tuntuu, että se teknologia ihan nyt ei ole vielä siis rakennusvalmista, mutta se, että näissä päästäisiin eteenpäin. Mutta just tässä se homma meneekin. Silloin kun firmat tekee jotain juttuja, niin ne tekee rinnakkain. On lupaprosessit ja kaikki muutkin. Nyt me oikeasti tarvittaisiin valtiolta se tontti. Valtio määräsi, että se ensimmäinen reaktori tulee tähän. Ensi viikolla siinä tuossa olisi Espallahan on tilaa. Niin, kuoppa lähdetään jo tekemään siitä. Ensimmäistä prototyyppiä lähdetään tekemään. Ja sitten samalla päivitetään tätä ydinenergialaki. Eikä sillä tavalla, että me odotetaan tätä laki valmiiksi ja sen jälkeen vasta lähdetään testailemaan näitä asioita, koska sitten me ollaan auttamatta myöhässä. No mä toivon, että se menee tällä hetkellä niin, että se menee vähän soveltaen toi sama. Että nyt tällä hetkellä on kilpajuoksu sen teknologian kanssa ja niitä on pirustuspöydillä kokeissa tätä pienydinvoimaa eri muodoissaan. Ja samaan aikaan se on, kun se valmisteluhan on ja valmistelu on käynnissä tästä ydinenergialain päivittämisestä. Varmasti on kilpajuoksu myöskin kunnilla ja kaupungeilla siitä, että minne se voisi tulla. Yritykset pohtii, niin kyllä ne ajaa yhteen sitten jossain vaiheessa. Mutta sen täytyy olla koordinoitu ja siinä työ- ja elinkeinoministeriöllä on keskeinen rooli. Siinä sitä valtiota tarvitaan katsomaan ne narut yhteen ja sitten jossain vaiheessa vetämään, että näin se nyt tehdään. No, we'll see. Onko vielä tästä kasvun aiheista muutama nosto, minkä halusit tehdä? Sitten verotus kaikkineen. Ja siinä nyt on tullut varmasti selväksi, että me halutaan tehdä sitä rakenteellista uudistusta, jossa sitä ansiotulojen työn verotusta kevennetään ja siirretään edelleenkin sitä painopistettä sinne kulutuksen puolelle. Tämä on meidän mielestä iso, mutta sitten sen lisäksi meidän täytyy huolehtia siitä, että meidän yritysverotus on kansainvälisesti kilpailukykyistä. Eli nostaa sitä nyt nykytasosta vai? Suomessa on aika matala. Siis mulle kilpailukyky tarkoittaa kyllä sitä, että se voi olla muiden alapuolella. Että se oikeasti pitää kilpailukykyisenä, samoin niin kuin omistamisen verotus ja se, että pääomia ohjautuu myöskin riskipitoiseen yritystoimintaan, niin siitä pitää huolehtia. Ja mulla on aivan kauhistus se, että SDP esittää 2,5 miljardin veronkorotusohjelmaa ja haaveilee vielä Tanskan veromallista, jossa verot nousisi 10 miljardia sillä verosta. Anteeksi? Keneltä nousee? SDPltä. Niin, mutta siis... Niin, keneltä nousee niin. Siis? No ensin tämä, mitä he on nyt suoraan esittänyt, tämä 2,5 miljardia, niin se menee suoraan yrityksille, yritystoimintaan, investointien verotukseen ja sitä kautta se tulee kyllä sieltä sitten tavallisen suomalaisen palkansaajakuluttajan maksettavaksi. Mutta jos mentäisiin siihen Tanskan veromalliin, niin sehän tarkoittaisi muun muassa arvonlisäverokantojen yhdenmukaistamista ja nostamista 25. Se tarkoittaisi ruoan alvin nostoa 10%. Tanskan veromallissa pieni keskituloinen palkansaaja maksaa 10%, maksaisi 10% lähes. Mutta siis tämähän on ihan naurettavaa. Siis jos alvi nostetaan, ruoan hinnat nousee ja ruoan hinnathan just nyt tarvitaan nostettavaksi, eikö niin? Kun nehän ei ole muutenkaan ne hinnat nousseet. Joo, mutta tämä niin kuin SDP:n tapa ajatella, että tämä niin kuin veroja korottamalla tämä Suomi tästä nousee, niin se on täysin väärää politiikkaa. Se ajaa Suomen viimeistään niin kuin suohon, koska me tarvitaan sitä talouden kestävää kasvua, millään muulla tästä ei Suomi nouse. Ja Suomessa on nyt jo kansainvälisesti niin korkea sekä kokonaisveroaste että varsinkin työn yrittämisen ja omistamisen verotus on korkealla.
ihmisten ostovoima on heikentynyt aivan valtavasti, niin korotetaan tässä nyt sitten vielä veroja. Se on sama kuin yrittäisi kuuluisasti nostaa tukasta itseään ilmaan. Se on täysin mahdotonta, se on väärää politiikkaa. Ja tästäkin on kyse näissä vaaleissa. Kumpi valitaan? Se, että me tehdään uudistuksia, jolla me saadaan talous kasvuun ja sitä kautta ihmisille töitä ja ostovoimaa, Suomen investointeja, vai se, että korotetaan veroja eikä tehdä mitään muuta? No, mitäs tämä palkansaajat on se iso porukka? On ne pienituloiset tai isotuloiset palkansaajat, niin mitä te teette heidän verotuksella? Mikä on se teidän nyt keihäänkärki tähän? No se keihäänkärki on tässä tilanteessa se, että me halutaan keventää miljardilla palkansaajien ja ansiotulojen verotusta kaikissa tuloluokissa, ja me uskalletaan sanoa se, että se koskee kaikkia tuloluokkia, koska Suomessa on progressio maailmanennätysluokkaa ja me emme halua sitä kiristää, ja kun se on niin ikävää, että jo sieltä keskitulosta, reilun 3 tonnin palkasta, joka on suomalainen mediaaniansiossa, suuri osa suomalaisista, niin siellä ne marginaalit lisätöistä on 50%. Niin ei tässä ole niin kuin tolkkua tässä meidän ansiotulojen verotuksessa. Ja ajatelkaa siis sitä ajatusta, että kun Suomessa on työvoimapula, meillä on heikentynyt ostovoima, niin jos me pystyttäisiin keventämään ansiotulojen verotusta, että ihmisten niin kuin oikeasti kannattaisi tehdä töitä, kun sitä työtä on tarjolla, niin sillä voisi helpottaa sitä arkea siellä nousevien korkokustannusten ja ruoahinnan kustannusten ja energiakustannusten keskellä. Mutta kun sä teet lisää töitä, niin sä maksat siitä 50%. Niin onhan se väärin. Koska meidän keihäänkärki on siellä. Sen lisäksi me tuotaisiin mukaan työtulovähennykset opiskelijoille, työllistyvälle pitkäaikaistyöttömälle ja eläkkeensaajalle, jotta me saataisiin myöskin tätä työvoiman tarjontaa lisättyä. Siksi me haluttaisiin parantaa kotitalousvähennystä, joka auttaisi siinä erityisesti se on sen keskituloisen, keskiluokkaisen suomalaisen arjen apu. Mutta kyllä meillä se keihäänkärki on siellä, että miten me saadaan ihmisille enemmän käteen heidän omista rahoistaan ja työnteko kannattavaksi. Minkä takia Suomen ei tuoda suoraa tasaveroa? Että tämähän nyt downshiftaus yhteiskunta tällä hetkellä. Ei tässä kenenkään kannata nyt niinku hikoilla sitä, koska tämä, kuten sanoit, ne marginaaliverot iskee sillä tavalla, että kun sä mietit sitä lisätuloa, teekö mä nyt viikonlopputöitä tai otanko mä jonkun toisen duunin tai lähdekö mä oman työn ohessa jotain yrittämään. Ei se kannata täällä oikeasti. Ihan, niin kuin, se voi kuka tahansa myöntää, että eihän siitä jää käteen niin kuin yhtään mitään. Meiltä löytyy maailmasta esimerkkejä kyllä maista, jossa on progressiivinen verojärjestelmä, mutta se on paljon kannustavampi kuin meidän. Että meidän progressio on niin raju ja marginaalit niin korkeita. Se on se ongelma. Mutta te ette tee nyt sille mitään tässä teidän ohjelmassa. Kyllä, me ollaan keventämässä miljardilla ansiotulojen verotusta kaikissa tuloluokissa. Tasaisesti. Kaikissa tuloluokissa tasaisesti ja pienipaino sinne keskituloisille, koska pienituloiset Suomessa maksaa jo kansainvälisesti vertailen oikeastaan hyvin alhaista verotusta, että siellä ei ole sellaista veronkevennys, tarvetta ei varaa, mutta silloin se pieni painotus on keskituloisiin, mutta me halutaan, että myöskin niissä ylemmissä tuloluokissa niin se veronkevennys tulee. Niin se tuntuu, että Suomen keskiluokka on nyt se, jota on lyöty aika monesta suunnasta, mutta jos me tältä teemalta niin vielä niin kun vedetään yhteen, niin ne niin kun top 3 asiaa, mitkä nyt halutaan, niin kuin, mistä me ollaankin puhuttu, niin nämä top 3 asiaa, niin kuin ehdoton 1, 2 ja 3, mikä se järjestys olisi? Ehdoton 1 on tehdä työn vastaanottamisesta kannattavaa. 2 on se, että tehdään yrityksen kasvattamisesta ja uusien työntekemisen palkkaamisesta järkevämpää, eli se tarkoittaa sitä paikallista sopimista ja työvoimakustannuksia. 3 on työvoiman saanti, eli silloin me tullaan tähän työperäiseen maahanmuuttoon. Kyllä mä toisin 4. sitten tämän tutkimuksen innovaatiot, tuotekehitykset, että me saadaan koko ajan uusia yritysaihioita ja kasvuelementtejä. Miten sitten, jos siirrytään tähän vertaillaan vähän muihin suuriin puolueisiin, niin onko, kun nyt kuuntelee tätä niin kuin julkista keskustelua, niin Sanna Marin Korean demarit on päättänyt, että ne ei nyt persujen kanssa niin kuin mene hallitukseen ja tässä on niin kuin maalattu jo tätä niin kuin juttua niin kuin valmiiksi, että miten tässä tulee käymään, niin miten kaukana kokoomus on perussuomalaisista? Onko siellä isoja kinoja vai onko nämä niin kuin tällaisia niin kuin sovittavissa olevia asioita? No ensinnäkin ja sitten toisaalta, miten taas demareihin päin, että niin kuin, kumpi on niin kuin... Niin sen takia me ollaan kokoomus, kun meillä on meidän omat arvot ja oma ajattelu ja se eroaa
kaikkien muiden puolueiden ajattelusta ainakin jollain tavalla. Ja toisten kanssa enemmän ja toisten vähemmän ja aiheet on vähän erilaisia. Joo. Perussuomalaisten kanssa on aivan selvää, että meillä on niin kuin suurimmat näkemyserot on suhtautumisessa esimerkiksi Euroopan unioniin. Purrahan ilmoitti, että heidän pitkän tähtäimen tavoitteena on edelleen EU-ero ja se on täydellinen kauhistus. Mutta eihän se tule tapahtumaan. No, joo, mutta se on kuitenkin heidän puolueen tavoitteena. Toinen on suhtautuminen työperäiseen maahanmuuttoon. Suomi ei pärjää ilman, että me saadaan tänne tekijöitä muualla. Tai väestörakenne, ikärakenne, niin se tarkoittaa pienempää hyvinvointia, suurempia ongelmia, jos me ei pystytä tässä tai onnistuta tässä. Kolmas ero heihin on sitten siinä, että he edelleen näkee kaikki ilmastotoimet väärinä, ja kun me oikeasti nähdään ne nyt jo, että se on tässä hetkessä jo suomalaista teollisuuspolitiikkaa, suomalaista elinkeinopolitiikkaa ja ylipäästä suomalaisten hyvinvoinnin lisäämistä. Ei ole enää kyse siitä, että kuristetaanko jonkun elämää, vaan tuotaisiin Suomen mahdollisuuksia. Demareiden kanssa niin se ylivoimaisesti suurin ero tulee tästä talouspolitiikasta, suhtautumisesta velkaan, veroihin. Tämä velkaveropolitiikka, jota Marinin demarit edustaa, niin se on mahdoton. Siltä pohjalta ei voi syntyä yhteistä hallitusohjelmaa. No mites vielä vaikka EU-politiikassa? Tässä oli tämmöinen elvytyspaketti. Me tähän Rahapodissakin monesti käytiin sitä läpi. Marinin hallitus antoi Suomen rahoja käytännössä 6 miljardia ja sai vastineeksi 2 miljardia. Ja ne ei edes näy tässä velkapotissa, kun ne on käytännössä pyörii sieltä komission vastuiden ja velkojen kautta sitten jossain tulevaisuudessa, mutta tämä on se niin kuin karu fakta. 4 miljardia lähti sitten Suomen varallisuutta pois, mutta sitten kun tätä äänestettiin Suomen eduskunnassa, niin te olette kuitenkin pääosin painamassa nappia tämän elvytyspaketin puolesta. Miksi näin? Ensimmäinen asia on se, että meidän niin kuin jäsenyys Euroopan unionissa se on meidän niin kuin kansallisen turvallisuuden ja tulevaisuuden kannalta kaikki kaikessa. Ja sitten EU:ssa on paljon maita ja niiden maiden kanssa haetaan yhteisiä ratkaisuja. Kokoomus ei ole koskaan tukenut eikä kannattanut yhteisvelan lisäämistä. Sitä on tullut sieltä silti. Keskuspankin velkaantumisen myötä niin me ollaan kaikki korviamme myöten valtavassa yhteisvastuussa Euroopassa. Me vastustettiin viimeiseen asti tätä elpymisrahastoa. Mutta sitten kun se päätös on tehty, koska hallitus ei pystynyt neuvottelemaan Suomen kannalta parempaa ratkaisua Euroopan unionissa, kun se ratkaisu oli tehty, niin silloin käytännössä faktisesti äänestetään siitä, että onko Suomi ja millaisella asemalla Suomi on Euroopan unionissa. Ja siinä me jouduttiin valitsemaan se, että ollaanko me siellä sivuraiteella, kaadetaanko me koko muun Euroopan paketti vai nielläänkö me tämä karvas kalkki. Ja me valitsimme tämän, että me emme halua vahingoittaa sitten viime kädessä Suomen asemaa Euroopan unionissa. Ja koska nämä päivät on peräkkäin, mutta me emme edelleenkään suosi yhteisvelan lisäämistä. Me ollaan sitä mieltä, että no bailout-periaatteeseen pitää suostua, ei vaan että siihen pitää palata ja jokainen maa vastaa omista veloistaan. Tätä politiikkaa me ajetaan, mutta silloin kun me ollaan unionissa, jossa on muitakin kuin Suomi, niin silloin sitten pitää pystyä neuvottelemaan parempia ratkaisuja kuin mihin Marinin hallitus pystyy. No se maksoi nyt 4 miljardia. Nyt on huhut pyörii, että elvytyspaketti 2.0 olisi komissiossa ja valmistella. Jos olet pääministeri, niin mitä tapahtuu Suomen kannalla sitten, jos tämmöinen von der Leyen tarjoilee nyt elvytyspaketti, missä Suomi olisi maksumiehenä jollain vastaavalla panoksella kuin tässä elvytyspaketti 1.0. Meillä on eduskunnalla aika hyvinkin tiukat kannat siihen, että tämän ratkaisun pitää olla ainutkertainen ja pitää olla ainutkertainen. Ja jos olen pääministeri, mutta ensin käydään tietenkin vaalit, mutta jos tämä mahdollistuu, niin silloin pitää neuvotella todella lujaa siitä, että eduskunnan kanta ja Suomen kanta on se vallitseva. Ja minusta vastaavaa pakettia ei pidä tehdä ja Suomen pitää pärjätä paremmin niissä neuvotteluissa. Siis tämähän on yksi asia, mitä Rahapodikin on ehdottanut, että meillä pitäisi olla sellainen ministeriö, joka keskittyy pelkästään ja vain ja ainoastaan siihen, että rahat takaisin EUsta. Se pitäisi olla nettodiili meille se EU. Mutta eikö ihan oikeasti, että mä nyt ymmärrän tämä elpymispaketti, niin se harmitti. No olihan se karsea diili. Joo, se oli karsea diili ja mun täytyy sanoa ihan suoraan, että vaikka mä oon koettanut sitä vähän niin kuin oikein tutkiakin, että mihin se 2 miljardia, millaisiin
vihreän siirtymähankkeisiin se nyt sitten oikein tuli käytettyä, että hallitus vaan jakoi ne ja niitä on varmaan käytetty tärkeisiin hankkeisiin eri puolilla, mutta olisiko sillä 2 miljardilla saanut sen pistämällä johonkin yhteen paikkaan tai 2 tai 3, niin joskin olisi saanut jonkun oikeasti niin kuin vivun aikaa, niin se mua on mietityttänyt. Mutta jos me nyt, niin täytyy muistaa se, että vaikka sieltä EUsta tulee välillä päätöksiä, josta me emme pidä, ja jotka näyttää meidän kannalta, niin kuin, ja on meidän kannalta negatiivisia siinä hetkessä nettovaikutukselta. Mutta jos emme oltaisi 500 miljoonan sisämarkkinoilla, jos ei meillä olisi pääomien työvoiman vapaata liikkuvuutta, jos ei meillä olisi EUn tuomaa turvallisuutta ja yhteisöllisyyttä, kaikkea sitä pääomamarkkinaa ja yhteistä valuuttaa, niin kyllä me oltaisiin aika onnettomassa asemassa. Ja kun puhutaan tästä niin kuin nettotilanteesta, että mitä me saadaan ja viedään, niin me saadaan EUsta ja on saatu valtavasti. Ja se pitää koko ajan muistaa, eikä vaan katsoa niitä yksittäisiä päätöksiä. Siis näinhän se on. Niin kuin, se on ihan itsestäänselvä asia, että ja tutkittu monta kertaa ja todettu, ja tästä ei ole niin kuin mitään kahta sanaa, että iso talousalue on aina niin kuin valtava hyöty niin kuin mille tahansa maalle, joka liittyy siihen isoon talousalueeseen, että näin. Mutta että sitten toisaalta niin kuin kaikki muut maat niin kuin Manner-Euroopassa, niin nehän niin kuin keskittyy siihen, että ne ostaa tämän jutun. Totta kai tämä on niin kuin hyvä talousalue, mutta meidän pitäisi, niin kuin ne maksimoi sitten se hyödyn sillä, että ne myöskin roudaan ne rahat takaisin sieltä. Siitä me oli tämä Rahapodin suuri oivallus, Miikan suuri oivallus, oliko se 3 vuotta sitten, että meidän pitää niin kuin alkaa lyömään nyrkkiä pöytään, että me halutaan ne rahat takaisin kanssa. Sovitaan, että tehdään näin, koska tämä on hyvin vahvasti samaa sukua sille, mitä kokoomus ja itse ajattelen meidän EU-vaikuttamisesta. Et nythän tämä on mennyt tämä juttu varsinkin tämän 4-vuotiskauden aikana niin, että me tiedetään, että nyt siellä komissiossa puhutaan taas jotain ratkaisuja, niin me istutaan täällä hikoillen, että mitä sieltä tulee. Kun meidän pitäisi olla siellä, meidän olisi pitänyt olla siellä jo ja kaikella voimalla, mitä meillä on. Ja kiertää Euroopan pääkaupunkeja ja lobata sitä, että niistä ratkaisuista, mitä EU seuraavaksi tekee, niin ne on Suomen kannalta edullisia. Ja käydä niin kuin myöskin vähän kauppaa Meillä siitä. on proaktiivisia, me ollaan vaan reaktiivisia, kun se on jo sylissä se. Niin ollaan, niin mä olen tästä täysin samaa mieltä ja tämä kuulostaa taas nyt vähän tämmöiseltä hallintohumpalta, mutta sanonpa nyt kuitenkin, että nyt esimerkiksi on tapa, että hallitus antaa kerran 4 vuodessa kaudessa tämmöisen EU-vaikuttamisselonteon. Niin mun mielestäni se pitäisi olla jatkuva päivittävä Excel, jossa koko ajan seurataan sitä, että mitä EU:ssa on asioita, jotka on vastaan kuin kuppilakeskustelussa, jotka on lähestymässä sitä suunnittelupöytää. Epävirallisella tasolla tulossa sinne jotain päätösaikatauluja, Suomen kantaa kaikkea. Kyllä, ja sitten vaikutetaan koko ajan ja yhdistetään Suomen voimat. Koska meillä on valtava määrä suomalaisia lobbareitakin tuolla Brysselissä koko ajan, yhdistetään voimia yhdellä viestillä Suomen etua ajatellen, ja sitten voisi olla niinkin mullistava ajatus, että mitä jos vietäisiin omiakin ideoita sinne. Tai jopa sitten palkataan. Tuli oikein kylmä hiki. Tai sitten palkataan joku kokenut konna Italiasta suoraan ministeriksi hoitaa nämä meidän puolesta sitten, joka osaa tämä peli ihan vimosen päälle. Oletko se käytettävissä? Italiasta, joo. Olen kyllä aika Luigi, mutta No niin, hei, nyt ollaan varmaan aika paljon loppusuoralla tässä, mutta onko mitään Rahapodin kuulijoille, mitä haluat vielä nostaa sitten tässä nyt ihan lopuksi? Että No kyllä mä haluan kiteyttää tämän edelleen sen, että seuraavissa vaaleissa on kyse siitä, että jatkotaanko me tällä niin kuin velkavetoisella politiikalla, jätetään välttämättömät reformit ja uudistukset tekemättä ja jatketaan sitä kautta näivettymisen tiellä, vai tehdäänkö suunnanmuutos ja uskotaan siihen, että hyvinvointi kasvaa, oleellista on kestävän kasvun aikaansaaminen, joka tulee suomalaisesta työstä ja yrittämisestä, ja pistetään ne kaikki ne elementit, mistä se kestävä kasvu syntyy, niin pistetään ne pöydälle ja ryhdytään laittamaan niitä yksi kerralla kuntoon. Mä oon puhunut tällaisesta termistä kuin kestävän kasvun kaava. Eli jos me halutaan kestävää talouskasvua, niin katsotaan mistä elementeistä se koostuu. Laitetaan seuraavassa hallitusohjelmassa ne pala palalta kuntoon, kevennetään ansiotulojen verotusta, uudistetaan sosiaaliturvaa kannustavaksi, hankitaan tänne ulkolaista osaavaa työvoimaa, tehdään tämä energiamurros ja sen mukana tuomat vaihtoehdot, pistetään panoksia TKI:hin. Me tiedetään, mitä pitää tehdä, ja nyt on kyse siitä, että tehdäänkö vai luisutaanko.
Mä otan vielä yhden loppukysymyksen tässä. Viimeisen puolen vuoden aikana gallupit on käynyt aika jännäksi. Teillä on ollut iso johto, mutta nyt pari perässä hiihtäjä on niin kuin saavuttamassa teitä. Onko vähän niin kuin hiihtotermeen, ootteko te antanut heidän väsyttää itsensä ja päästä siihen kantaan? Ja nyt aiotte loppumetreillä sitten karauttaa uudestaan karkuun vai mikä tämä taktiikka on? Sinäpä sen sanoit. Meillä on nimittäin, siis todellinen kampanja on nyt alkamassa. Kokoomus tulee tekemään ison, hyvän kampanjan. Meillä on parhaat ehdokaslistat ympäri Suomen, todella vahvoja ehdokkaita. Meillä on selkeä vaihtoehto vasemmistohallitukselle, ja mä tuun uskoon meidän loppuvetoon. Kokoomus aina on pärjännyt lopussa hyvin. Ollaan nostettu meidän kannatusta. Fakta on samaan aikaan se, että kaikissa viimeisissä vaaleissa niin se kärjessä olleen yleensä oppositiopuolueen kannatus on siinä hiipunut ensin, tai erot on tasoittunut, kun vaalien lähellä jokainen puolue esittelee enemmän omia tavoitteitaan. Mutta kyllä me hoidetaan tämä homma. Mä olen hyvin vakuuttunut siitä, koska suomalaisista niin iso osa haluaa muutosta, ja me ollaan se todellinen, se optimistinen oikeistovaihtoehto tälle vasemmistohallitukselle. Näihin sanoihin, näihin tunnelmiin Rahapodi kiittää, ja taas kerran kuulijoille, niin laittakaa meille palautetta. Meillä on tulossa pari muuta ministeritason vierasta, ja näin ollen, eli Li Andersson voidaan nyt sanoa ääneen, Annika Saarikko, RKP:stä ei ole kuulunut Hönkäsen pöhäystä, ja Sanna Marinalta on tullut toistaiseksi tiukat eit, mutta toivossa on hyvä elää, niin kuin Lapamato sanoi, ja jos te patistatte meitä ja patistatte näitä kyseisiä ministereitä, niin ehkä me saadaan nekin tänne lauteelle. Jees, eli ei muuta kuin laitatte niitä kommentteja. Ensi viikolla sitten uudet kujat. Kiitos. Moi moi. Moi moi.